nimi on Enni. Ja minä olen Hanna. Mä opiskellaan opettajiksi. Moni on varmaan kuullut lähiruuasta. Mekään ei oltu ihan varmoja siitä, mitä se tarkalleen ottaen tarkoittaa, ja sen takia me lähdetään nyt ottamaan siitä selvää. Lähiruokana pidetään mahdollisimman lähellä tuotettua suomalaista ruokaa, jonka alkuperä, tuottaja ja valmistaja tiedetään. Näin ollen myös tuotteen valmistusolosuhteet ovat selvillä. Kaikkein puhtaimmillaan lähiruoka tarkoittaisi sitä, että kaikki raaka-aineet ostettaisiin tai tilattaisiin suoraan tuottajilta, esimerkiksi vihannekset torilta ja lihat kotitilalta. Aina tämä ei ole kuitenkaan käytännössä mahdollista. Lähiruuan määritelmä ei ole myöskään yksiselitteinen ja useiden vuosien ajan on etsitty vastausta siihen, mitä lähiruoka oikeastaan on. Osa mieltää lähiruuan sen paikallisuuden kautta. Näin voitaisiin ajatella lähiruuan tuotantoalueen olevan sellainen, joka olisi nähtävillä oman kylän kirkon tornista. Lainsäädäntö kuitenkin määrittelee nykyään paikallisuuden siten, että tuotteiden toimitukset tapahtuvat maakunnan tai sitä vastaavan alueen sisällä. Maailmanlaajuisesta näkökulmasta ajatellen voidaan kuitenkin mieltää, että lähiruokaa olisi jo kaikki Suomen rajojen sisällä tuotettu ruoka, joka ei ole matkannut tuhansia kilometrejä pöytään. Mitä lähempää ruoka tulee, sitä vähemmän kuluu tietysti myös polttoainetta ja pakkausmateriaaleja. Tuotteen kuljetus ei kuitenkaan ole ainoa vaikuttava asia, vaan myös tuotteen tuotantotapa ratkaisee. Toisinaan lähiruoka saattaa lisätä päästöjä, sillä esimerkiksi huonommat kasvuolosuhteet vaativat suurempia tuotantopanoksia. Espanjan auringon alla kasvanut Suomeen kuljetettu tomaatti saattaa loppupeleissä olla ympäristöystävällisempi kuin Suomessa kasvihuoneessa kasvanut tomaatti, sillä se vaatii meidän olosuhteissamme enemmän keinotekoista valoa ja lämpöä. Ja nyt meillä on tässä tällaisia erilaisia tuotteita, ja jos me lähdetään tutkimaan vähän näitä ja selvittämään näiden alkuperää. Joo. Tämä on täysjyvä ruista leivottu Suomessa kotimaista viljasta, mutta onko viljat viety mistä leipomolle? Toisaalta Lappeenrannassa on kyllä leipomo Fatserilta, joten tämä voi olla aika lähellä tuotettu kumminkin. Mm-hmm. No sitten taas kun tässä on tää Fatserin tällainen kotipuutarhan mysli, tässä lukee ainakin, että Lahdesta kotoisin. Tää ainakin voisi antaa ymmärtää, että tää olisi alkuperältään ja raaka-aineeltaankin ihan suomalainen, koska tässä sanotaan vielä, että halusimme tehdä myslin, jonka marjat ja hedelmät sopivat suomalaisten makuun ja löytyvät tutusta pihapiiristä. Siitä ainakin voisi päätellä, että se olisi ihan täysin suomalaista alkuperää. Mutta onko tässä pöydässä nyt yhtään tuotetta, minkä alkuperästä voidaan olla ihan täysin varmoja? No ainakin meillä on täällä nämä mustikat. Ukin ja mummin omin kätösin poimimat mustikat lähimetsästä. Totta, niiden alkuperästä ei ole epäselvyyttä. Marjojen poimiminen on Suomessa jokamiehen oikeus. Kuka tahansa saa poimia metsästä marjoja ja sieniä ja säilyä niitä esimerkiksi talven varalle pakkaseen tai hillopurkkiin. Myös juureksia voi kasvattaa itse, säilyä esimerkiksi kellariin ja nauttia niistä läpi vuoden. Näin ollen jokainen voi vaikuttaa itse siihen, että lähiruokaa on saatavilla ja käden ulottuvilla ympäri vuoden. Eli onko tässä jotain sellaisia tuotteita, mitkä olisi tullut tosi kaukaa Ainakin Suomeen? appelsiini ja mango, koska näitä ei tuoteta Suomessa. Niin kuin esimerkiksi ei banaaniakaan. Mutta jos nämä tulee kaukaa, niin kannattaako näitä sitten syödä, kun nämä ei ole ympäristölle hyväksi, että nämä kuljetaan niin kaukaa? Niin. Mutta sitten taas toisaalta kyllä voidaan miettiä sitäkin, että ihminen voi vaikuttaa myöskin globaalilla tasolla, koska ajattele, jos kukaan ei ostaisi tällaisia tuotteita, niin mitä niille ihmisille sitten tapahtuisi? Niitähän lähtisi koko elinkeino ja työ siinä. Totta, pitäisi miettiä pidemmälle kuin mitä Suomessa vaan tapahtuu. Ja esimerkiksi Chiquitahan on sitoutunut siihen, että he ei käytä lapsityövoimaa ja he on sitoutunut myöskin eettisiin ja inhimillisiin periaatteisiin siinä työnteossa.
Kuluttajalla on mahdollisuus vaikuttaa ostopäätöksillään myös taloudellisesti. Hankkimalla tuotteesi ja raaka-aineesi paikallisesti tuet samalla paikallista yrittäjyyttä. Tällöin eurot jäävät suoraan tuottajalle ja omalle paikkakunnallesi, kun esimerkiksi kuljetukseen ei uppoa turhia kuluja. Sijoittamalla eurosi paikallisiin yrittäjiin voit vaikuttaa myös oman alueesi työpaikkojen syntymiseen ja säilymiseen. Lähiruoka on kuitenkin vain pieni osa laajempaa ilmiötä, kestävää kehitystä. Näin ollen aihetta voi tarkastella myös muista näkökulmista. Vaikka valinnoissaan kannattaakin suosia paikallisuutta, myös kauempaa tulevien tuotteiden ostolla on merkitystä. Esimerkiksi hedelmät ovat tiettyjen maiden tärkeimpiä vientituotteita ja niiden ostaminen Suomessa takaa sen, että leipä pysyy pöydässä myös maapallon toisella puolella. Tuotteen ja raaka-aineen valintaan vaikuttavia asioita ei siis voi aina asettaa vastakkain. Siksi onkin tärkeää pohtia itse omia valintojaan ja sitä, mihin perustaa ne. Lähiruoka on siis hyvin laaja ja moniulotteinen ilmiö, eikä lähiruoan käsitettä voi oikeastaan kovin yksiselitteisesti tai tyhjentävästi määritellä. Jokaisella on kuitenkin oikeus päättää, millä perusteella tekee ostopäätöksen. Joskus sä voit haluta tietää ruoan alkuperän, tai sit vaan tukea paikallisyrittäjiä, tai ajatella asiaa globaalimmin. Ja välillä on hyvä pysähtyä punnitsemaan kestävän kehityksen ja eettisyyden periaatteita esimerkiksi tuotannon näkökulmasta ja tutustua esimerkiksi luomutuotantoon. Mutta tärkeintä on muistaa, että jokainen valinta ratkaisee. Ja sä voit vaikuttaa!